Bosch ilmavesilämpöpumpun sisälämpötilan säätö. Ensin kannattaa huolehtia, että joko lattialämmityksen tai patteriverkoston termostaatit ovat täysin auki. Sitten kun halutaan säätää sisälämpötilaa, tullaan koneen luo. Tämä iso luku tässä näyttää meidän menoveden lämpötilaa. Kun käännetään rattia oikealle, niin tulee sisälämpötila-arvo. Muutetaan 23 asteeseen. Ja vielä laite itse kysyy, että haluatko muuttaa. Valitaan kyllä. Näin sisälämpötila on muutettu 22 asteesta 23 asteeseen. Näin helppoa sisälämpötilan säätö on Bosch ilmavesilämpöpumpulla.